Terve, terve kaikille tubaajille. Täällä on Fasi ja puhuvelin perse 374. Jakso 3. Amnesiaa. Ja nytten ensimmäisen löysimme uuden nettisivun, mistä voimme laittaa paljon storia, koska ModDB on ihan hyvä sivusto, mutta aika paska. Verrattuna Frictionals Gamein wikisivustolle, mistä voi laittaa vaikka miten paljon. Mutta joo. Custom Storin nimi on Scary House. Split Itzor on tehnyt tämän. Ja ihan selvästi tässä lukee pelkästään, että muista. Et ole yksin. Eli remember you are not alone. Me pelataan silleen, että me vaihdellaan vuoroja silleen sen välin, että mä aloitan nyt aikana tästä ja sit tulee puhvelinperse vähän tossa vähän ajan päästä. Ja tästä se joo nyt oh yeah. So what do you got here? You are not alone. Ja sit siellä spavinaa sellainen murse. Perkele homo murse. 1, 2, 2. Entäpä se homo tavalla? Koska meillä on vain ES. Haluan tarkoittaa. Miksi sanottiin remember? You are... Because we have a morso right here. Morso program. Hey you! Barrels! You broke the door. Oh yeah, it's a key. Kattokaas, kun... Jos ollaan vähän tällaisia epätarkempia, niin... Morsot tulla saa! Sieltä tulee! Oho, ja rikkoo ovea! Aika kova! Oh, kova ääni on kyllä nyt. Puhuvelin perässä pelaa aika kova. Et tuu tänne. Homo. Jos sä alkaa rikkoa tuota ovea, niin vittu. Oho. Oppeli tuli käymään. Miksi se nyt spawnaa pois siitä, vai onkohan se sellaan haihtu? Mr. Chair. Problem right here. Right before I went to the camp. I was in the morning sun. Älkää välittäkö. Homo. Mitä vittua? Nyt vaan siellä sisällä sitten. Okei, mä menen sisälle. Mä menen sisälle. Homo. Mä oon homoseksuaali. Hävis. Huomattava. Vitsi. Niin joo, mä oon kerännyt nää tästä tälle kuninkaisesti. Sanity potion. And some hinderbugs. Ei pitäis tulla. Kumalta. Homo, mä sä... Vitsi! Läskipumppu. Me tehdään tähän sellaan Barrows-juttu. Läskipumppu on sellainen läskipumppu. Miten se ei siinä yhdessä Custom Storessa... Vittu, tuleeko se jo nyt? Ei. Mä tajun, miksi se siinä ekassa Custom Storessa niinku yhtä alkanna. I think we have a barrel right there. Ei tuu ketään varmaan. I think there's worms. No! There was also bugs. Kana miten joku... Kuka soittaa niinku pianoa tällaisella? Homo. And Lappunen. Are you sure that you want to get the key? Then take the box and destroy the display. I'm warning you! Tämähän on ihan selvä trikkeri. Elikkä siis... Jos halutaan olla sellaisia tosi ystävällisiä ihmisiä, niin kannattaa tukkia oikeasti kaikki ovet. No joo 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 joo. Homo! Sori, tässä kävi vaan. No
Elikkä siis ei mitään pelottavuuksia enempää. Mutta koska puhelinpersi on paljon rohkeampi, niin hän aina ei sun ikinä ohjaa. Koska emme ikinä tietää, milloin Morse tulee ja milloin hän ei tule. Mistä ovi meni muuten kiinni? Homo. Hei, oot vähän homoseksuaali täällä. Mä oon kuullut teistä. Mitä vittu? Tää kestää sen verta paljon, et. Ha. It's Peter penis time, jelly time, baby. No! Miks sä tiiäkin kuuluu toi ihan rummutus? Tää oot kuullut sain kauheellaan. Miten se ovi ei ollut äsken auki? Mitäs tässä huoneessa niin erityistä? Haha! Door key. All right, so what we got here? Päästiin just nyt tutkin pari huonetta vielä. Baby. Tätä me tarvitaankin. Sitten kun tulee Morse. Need a pot of penis down, need a pot of pellets. Mistä se just tällainen? Suojaaks niinku morsa pitänsä. We shall continue this. Trigger. Shh. Joku naris. I know it. Ta-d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 a on Pippelin poika, Jeesus kakkonen. Elikkä siis nyt tarvitsemme avainta. No. So we take right here. Että ei mitään rajaa. Nyt kannattaa oikeesti ottaa sellainen kusinen penkki asento oikeesti. Siitä lähtee sun loppuvuonna. Jos tykkäsitte, jättäkää like, jos subatkaa ja kommentoikaa, mitä mieltä olette tästä. Se on moro kaikille!